Heippa! Tervetuloa seuraamaan Final Stationia. Me olemme nyt jääneet jonnekin saatana haapaverelle nyt sitten. Miltä oltiin viimeksi noittakaan sen verran mäkin muista. Eli me juteltiin itseasiassa kaikkia kanssa, mutta tää peli ei, jos mä oon löytänyt jotain. Ah, mun itseasiassa on pakko jutella näitten kanssa. Mä skippaan, koska mä oon jutellut jo siinä yhdessä vaiheessa, niin toi. No, kylläpä nyt on skröhää. Noniin. No nyt mä muistin, jutteliks mä näitten kanssa, varmaan juttelin jo. Jee, medikit. Joo. Okei. Mutta me ei keskusteltu kenenkään, koska mentiin tänne. Hei, roskalaatiosta löytyi mitä? Oho. Ei. Okei, tässä. Newspapers gets more expensive by the day. News from the outside world will soon be a luxury. Ha, olis sekin aika ikävää. Tässä sä tiedät. He will be fine. Mark my words. This guy is from the plant. Okei. Okay. Pääsikö mä juttelen ton neckbeard kaverin kanssa? Mä vaan marssin ihmisten huoneisiin täällä. En pääs, kuka sä oot? Jack! Your buddies! Again? Joo, me ollaan ystäviä. Joo, kyllä. Käy ryökää, kenä sä olet, mut... Itse mä menen tosta läpi, mä haluun tietää, mitä noin puhuu. Enpäs menekään. Pääskö mä tätä kautta? En pääse. En mä ois halunnutkaan. Thanks, mate. Mistä sä mua kiität? Mistä? A phone. Yeah, there should be a call box in the back alley. Enkin mä tietä. Mä pääsen sivukadulle. Sivukadulta löytyy... Ei helvetti, tähän satana kylähän levis nyt älyttömästi. Mennään tänne päin eka. Tää näyttää more nice. Eli kyllä mä sit muistin, mä ajattelin, että tässä pystyy niinku liikkumaan niinku ylös ja alas näissä. Et. Ketä sä oot? We are not open yet. Mä tulin etsiä vaan vessaa. If you look for a room, go upstairs. Okidoki. Ei hätää, mä oon täällä vaan luuttaamassa. Sä oot tehnyt omasta kakastas jonkun sortin taidetta. Oh, hello. Joo, moi vaan. Run where what for? En mä tiedä. Kerro se mulle. Ei? Mhm, ihan samaa mieltä. Ai, sillä on enemmänkin näitä. Mä en henkilökohtaisesti halua tietää. Paperilappu. I met an old man today. Looks like he has lost his marbles already. Joo, me löydettiin sama kaveri just äsken. Nevertheless, he has told me something very important considering the first visitation. I must get to the canyon, but the train is only heading west in the week. I'll go north in the morning. I'll be faster that way. It will be faster that way. Signed, X. Well, we have two rooms vacant. The first is to right, but it needs extensive cleaning. Some madman's been renting it. Jo, mä huomasin sen. And then we have a separate lodging, but there is that leaking pipe. Feel free to look around.
No okei, okay, me tavallaan... tuolla oli toi vuotava putki. Okei, okay, me ei voi tehdä sille mitään kauhean yllättävää. Mä luulen, että meidän elämä vaan pyörii sen junan ympärillä, et... Eipäs... Miks mulla on semmonen tunne, että kun mä menen täällä näin ja olen vaan, että ha, kivaa. Niin toi... Jossain vaiheessa tää koko paska menee ihan... Tää menee nyt ihan vessapitusta alastaan koko maailmaa, ja sit mä ruut juoksee näitä kaikkia karttoja läpi tässä näin, missä me nyt ollaan. Another visitor! Joo, mä olen Matusvara. Ja sä et puhunut mulle sen jälkeen. mun maineeni siis on liikkunut minua nopeammin. Moi. Visiting my grandpa, aren't you? Mä en oikeastaan halua mennä kattoo sun isoisäs, koska mä en niinku... You know. He's in his room, but please be quick. And spare him questions about settlers. His family's had it rough back then. Okei, okay. Mä yritän pitää mielessä. Helkkarit on vaikea olla VR-kuski tässä pelissä. Se on yksilmäinen kaveri. Yes, I have been there. The first visitation. I'm often asked to speak about it. But I noticed that hardly anyone truly listens. After all these years, I suppose nobody needs the truth. That I am Batman. Olisiko kiva tietää, mikä on se visitaat? Okei. Okay. Memories, a recollection of the visitation. Everyone who got across the zone of visitation was treated badly. The very first night locals burst into our tent and attacked us. They beat my father to death and the time and tracked my mom somewhere. I never saw her again. It appeared that no one of locals took the story seriously. They thought we were just multimikkihiiriä in the search of better life. And a month later, Vermont White came to power. Well, freaking amazing. Trust me. Se on auto. Sitten mä pääsen viemäriin. Hello? This is the Microsoft Technical Support. Can I help? Haistakaa poska. Okei, täällä ei ollut siis mitään, mikä olisi herättänyt mun mielenkiintoinen. So much booze, so little time. Okei, kun ampuu se kerran. Joo, ei mulla tarvitse selittää. Could you please shut the door before we're seen? Okei. Okay. Selvä. Okei. Okay. Siellä varmaan kun syy, miksi mä kävin tuolla... Tuolla noin. No, sama kuin toi. Mä vastaan mettei. Joo, kiitos. Mä ostan... En osta enempää. Ammo. Satasella. Eikö hei, sori, väärinpä. Mitä mä haluan myyräskettä? Hyvä pallopää, hyvä. Mennäs takasi. Tätä soko verksi. Kumit. Saisiks mä mun... Kiitos. Jumalauta, tuossa helvetti. Noin. Ja I would like to have every... No, takia. Mitä nää on? Laser extender clip. Extender clip tai laser. How utterly... Jos musta tuon.
Se oli varmaan tosi fiksu. Mä olisin varmaan voinut niinku ostaa jotain muutakin, mutta... Hei, lähdäks mun kanssa junaille? Sure, why not? I'm not busy for the rest of the day. Vittu, vähän helppo jätkä. Mä vaan nyppään jotain ihmisiä tästä näin. Siis mä olen paras VR-työntekijä. Mitä nämä on? En mä tiedä. Mä varmaan tarvin niitä johonkin. Mulla on ihan täysin selvinnyt, mitä ne on. Okei, lähdäks sä mun mukaan? Thank you, but I'm not interested. Joo, en mä ois halunnut. Kuka on noin someone else? No, kuule, hai, pidä tunkkis. Mä toivon, että palatte helvetissä, ettei saatana apinat. Okei, kuka sä oot? Lähdäks sä VR:n kyydissä? Get into the car. You are being waited for. Tää eskaloituu aika äkkiä, mutta ok. Mä tulin tapaamaan jotain whatever. Good afternoon. Are you on appointment? Joo. Mä olen Oskari Sakarille aika, koska mun täytyy postaa viisauden hammas. I will take a look. Well. Yes, Mr. Thordon is expecting you. Come in. Kian, mä puhun näille ihmisille ihan mitä paskaa vaan, mä pääsen aina läpi. Oh, happy days. Mä en edes halua tietää, mitä te täällä tutkitte. Mä voin häirit sua. Toimiiksi Fortnite? This crystal alone powers our plant. The whole city. Eli toimiiksi. Siis pyörittääks tää Minecraftia, se sun PCS. In this condition, however, should be monitored precisely. So the single surface overheat, well, terrible things will happen. Mä kuulostaa aikalla Minecraftilta. Saat varmaan herra Hortoni. Don't worry, I know it. En epäily. Electrum dust in the air blocks out radio. Population has a little idea of what's going on outside. Joo, mä itseasiassa havaitsin idean. Mä juttelin tuossa ulkon ihmisten kanssa. This fog isolates them from the outside world, and they tend to avoid this place. But this is none of your business. No, miksi sä sit kutsut jonkun tavallisen VR-työntekijän juttelis? En mä niinku pysy tässä mukana. Hä? Nimenomaan, miksi sä kutsut tänne jonkun VR-työntekijän, jos et sä niinku... Warn them. If you must, I doubt highly they will believe. Mä luulen, että ihmiset kyllä uskoo kaikennäköiseen, mutta toisaalta se ei. I would suggest we get down to the business. Time is running out. Joo, niinku junat tikittää tuolta, voitaisko me lähteä. A contract with the council binds me in a case of second visitation. To give up the factory power core. The power of the guardian within. Council was to provide transport, but we should both know that your train is the only one running for miles around. Kyllä. VR-juna kulkee Helsingistä Loviisaan. Helpolla. My order is given. Power core will be attached to your train, so better hurry up. Pluggers are sticking the wheel for sure. But that is up to you. See you soon. Miksä mennä sit? Okei. Okay. Simppeli, kuka ei lähtenyt mun mukaani? Teidän kanssa mä en halua enää jutelta. Veitte kaikki mun satana rahan, niin sä polttat sen edellä sitä samaa nurttia. Naula. Tuo Neckbeard-kaveri kanssa mä pääsin juttelemaan, mä en tiedä miksi. Tässä vaiheessa koulutusta, niin sillä ei ole mitään väliä. Ehkä tää joku... I can see you, paper. Metropole Upper House to Joshua Bands, head of Bristol.
Anteeksi, Crystal Station. Blocker code confirmed. Se on sen paperissa. 8, 3, 5 ja 7. Mä rakastan pelit, on ollut niin hieno. Yes, hyvä. Let the train game commence. Tsuku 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 tuut tuut. Mulla on ollut vähän tylsää. Tässä on pidemmän aikaa. Yrittäkää ympärtää. Where are we going? No. Metropole? Mä sanoisin, että always wanted to visit it. To look at the Guardian. They say when its engine starts, the whole world will hear it. I hope there won't be needed. No joo, toivottavasti ei. Koska jos ne lyö sen käymään, niin siellä on äänevaimen ja se on vähän niin kuin sillä. Okei. Hei. Okei, okay. Näin se korjataan. Toivottavasti tää ei aiheut mitään ydinräjähdystä. Mä otaksus, että tää korjataan tällä. Vai onko se niinku... mä en ihan varma. Näin kenties. Hyvä! Hieno juttu, mä menisin tappaa kaikki. Sehän on ihan saatana hauskaa. Okei. Okay. Online Tim. Tim, please, any news from the north? I'm sorry, my friend. I'm stuck in the metropole. They don't let anyone out of there. Okei, missä on presidentti? Tai mitä presidentti sanoo? Oh, you haven't heard? Armand White disappeared a couple of days ago. The council is ruling the country now. Ja sit se meni offline. Saakeli, tän takia mä en tykkää niinku jutella ihmisten kanssa missään mesessä, kun ne tekee aina tuon saman tien. Saatan kusipää. Ei me nyt pysähdy tähän. Me ollaan menossa... Oh, helvetti. Me pysähdytään nyt tähän. Koska me voidaan. Okei, mä oon heti haulikko valmiina ja... Mä otan kyllä pistooli. Ai, häsä lasers. Okei. Se on kuollut kivi. Mitäs siellä tietokoneella? Code Red! Please retire to the shelter immediately! Selvä. Ja kellä ja mun koodia niin taas. Oh, fuckity fuckity fuck fuck fuck. Aha, mitä siellä? Ja sama. Sama. Tuliks mä pystyn, oliko, ei ollut mitään. Okei. Okay. Mitäs mä halunnutkaan mennä tikkaa taas, mitäs mulla on korkea paikkakammo? Ahaa, okei, eli siis idea on se, että mä tuun viemäri kautta takas. Mä löysin tupakkaa, okei. Okay. Täällä ketään missään. Okei. Okay. Mike, I haven't solved that school cook problem yet. We need one more month to recruit him. And if we won't have it, elimination is the only option. Whoa! Se oli vähän... Se oli vähän... he päivä! Pystyisinkö mä... Pystyisin. Sieltä ei löyty mitään. Mä en edes katsoa, pääsekö mä tästä... okei, nyt mä näen, mä menen pitki kattoi. Tää peli on niin kusipää välillä, ettei oo tosikaan.
Mala oli aika hyvä tässä. Ja sitten kun mä kuolen, mä yritän tätä samaa temppua uudelleen, niin ei onnistu, Matusvara, ei onnistu. Pieni osa minussa sanoi äsken, että ammu niitä lintuja. Ammu ne linnut. Sitten mä ajattelin, että en mä viitti. Viattomia lintuja. Jos mä aloitin tunnistaa tätä peliä oikein, vähän niin kuin Zomboidkin, kun mä verrataan ove auki, sieltä tulee ihan järkyttävällä ja jotain, mikä haluaa tappaa mut. En mä haluaisi sanoa sitä, mut I told you so. Ja vain ainoastaan sen takia, kun me saatiin muutama ruuvia niin edelleen. Mä joskus vähän epäilen, että onks tää kaikki sen arvosta. Ja sit tää on tavaraa tietysti. Eiks nää kaverit on vähän kestämään enemmän vai luuleks mä vaan? Ping! Ykkönen. $14. Rubik Fake Music Mixtape. $12. Classic Edition. Total $26. Okei. Okay. Miks toi kaveri seisoo tuolla? Mä epäilyttää. Mikä tää on? Clipping. $12. Mary, I'm not just a record setter. I got other things going for me, but it's hard to explain. I can't tell you everything just yet. P.S. Send more photos. Mulla tuli heti mieleen jotain hävytön tosta, mitä sä halusi lähettää. Mä olen ollut liikaa sisällä. Okei. Okay. Sä voit kuolla siihen ensimmäisenä? Se oli satana... Best shot ever. Okei. Nailed it. Pistolammo 2. No niin, hyvä. Kiva juttu. Mä ammun täältä. Niin, siitä on vittuka hyöty. Mennäs nyt poispäin. Nyt mä voisin mennä tonne. Nyt on molemmat siellä. Hyvä. Saakeli. Perkele. Yeah, I'm running out of ammo. Kiva juttu. Tot hyökkä ihan varmaan joku. Se niinku oikee huutaa sitä. Dennis Morgan, known as Blacksmith, born in Winston, and after his parents' tragic death, was placed in the local orphanage. At a very early age, he has broke out from it, and in his teen years, and was on the run for nearly 26 years, doing his usual life,
He has changed numerous cities and false names. These days he is known as Batman. Asgardian Project, Chief Engineer. B. Report is lacking in details. That's a freaking amazing, mutta se ei auta mua yhtään menemään tässä pelissä eteenpäin. Mm-hmm. Noin. Tonne menee verto. Siellä on joku. Okei, tää ei oo yhtään kriippi tai mitään. Hei, hei, hei. Täytyy hyödyntää tätä melee-isku vähän useammin. Peter! Look, I think you are overreacting. The whole city can't be involved in the conspiracy. And think about it. Who will need a simple school chief like you? Janine. Janinella on aika miehekäs ääni. Hello? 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 Keys? Do not forget to give the key to the kitchen staff before leaving. Ja hän unohti. Okei. Olin vähän surprised, että siellä lukee. Katos perhana. Me päästään viemäriin. Siinä on oikein nuolikin, että nyt matosvarre pääsee ahtaisiin paikkoihin tappelemaan tai ehkä mörkiäisiin vastaan. I will go on to borrowing. Sinne. Under his house tomorrow. There's not much left now. I think we will have a wire trap by Tuesday tops. Wire trap, okei. Okay. Siis täällä joku, mihin mä törmään, se kaikki kaatuu mun niskaan ja lähdetään kaikki mörköjä. Hei hei hei, nyt käytiin vähän liikaa iholla, mä en tykkää. Se oli aika tuuri. Ja mä ajattelin, voi hitto, tää saatana jatkuu sit kilometrikaupalla. Closed. Tää näyttää aika mielenkiintoiselta. Shelter status. Closed. Civilians 0, military 0, unidentified objects. 1214. Asia, mitä mä en olisi halunnut tietää. Bonk. Tää käy vähän jätkä kulka joka jännittäväksi. Tää on niinkin just tämmöstä, että hei hetkä päästä meitä ihan saakeli kilo. Tää on ihan hivenen ärsyttävää. Siellä on niinku joku, mikä? Joku ydinpommi tässä näin kaupungilla. Amanda, I have sent Jonas to base A1 on the Metropole outskirts. Hope they will teach him some good manners there. P.S. Remove the graffiti. Joo, mä luulen kaveri, että se on niinku se, niin graffitti tästä, mä vähän epäilen, että se on niinku, ei oo sun
sun suurin oi paska. Oi. Okei. Mitäs täällä? The rocket is ready to launch. Waiting orders. Well, fire. Hei. Plus pistoolipate. Tai kaveri, haluaisitko lähteä VR:n mukana pelastukseen? Don't shoot. Nyt ei mulla ase sun takaraivossa, mut okei, mä en ammu, sori. Metropole. Thank God. Vaasaan kylläkin. I'm in. Miksi kaikki on menossa Metropoliin? Mä oon menossa Vaasaan tän junan kanssa. Taas tulee valituksia kauhean määrä. Jee, mulla on vähemmän karkuun juoksemismahdollisuuksia tällä hetkellä. Oi voi! Mä viittis hiilat ihan vielä. Mä tiedän, että se on varmaan aika jumalaton virhe tällä hetkellä. Monday's transcript. Tuesday transcript. Are you sure now is the time for all this? Yeah. If it is, then when? I would like to wait a little longer. We have been waiting long enough. Is this the third bus now? Fine. Just go quickly. Niillä on oikein ollut viimeisellä niinku railway key. Okei, hyvä. Metropole Upper House to Mark MacCarroll, head of Hazelbourne Station. Blocker code confirmation. Nyt mä sanon se melkein oikein. 3445. Hyvä, sillä mennään. Mä ajattelin, että olisi ollut kauhean määrä tai myrkyä, mutta ei siellä ollut. Oh, thank the cheesy bus. Nonni, lyödäs koodiinkin. Eli se oli 3445. Yes. Me selvittiin taas. Tää on ollut tosi jännä peli. Mä tykkään tässä niinku ihan hirveästi. Tää on niinku käsittämättömän kiva. Mä tietäis vaan mitä noi vielä on. Onks näitä granaatteita? Mä tiedän. Okidoki. Mulla on tää ruokittavaa nyt sit koko saamari. Ai susta ruokaa! Sitten heti sanoo. There you go. Om nom nom. No niin, hyvä. Mut hajoo koko saatana hela hoito vielä tätä menoa. Ei. Noin, hyvä. No niin. Sun täytyy olla muut menossa rikki, ei. Saanko mä nyt craftattyy? Ammo. Kaikki ammo, mitä saadaan. Ei saada. Käyttääks tää scrappi? Käyttää, hyvä minä. Bills. Eikä mulla mitään. Well, shit. Okei. Okay. Joo, mä tiedän. Mun junavauluni räjähtäis, mä oon koko ajan vahtimassa sitä aina. Mä en itse asiassa tiedä, mitä tapahtuu, jos... Oho! Mitä tapahtuu, jos mä vaan niinku... Anna tämän kaiken olla. Te voitte jättää kommenttia siihen alas, että mitä siinä sitten tapahtuu, jos mä en koske yhtään mihinkään. Mä en haluaisi tuhota mun let's playtä, niin sillä tavalla me kokeilemaan. Hoho. Tein mulla kaksi matkustajaa, mikä on aika tuo noin niinku jotain. Ja mä puhuin teille tässä, enkä kattonut yhtään työni päälle. Joo. Tuossa varmaan vilkasti ihan huvivuoksi, että mihin me ollaan edes menossa. Mulla on aika pitkä. Tällä kun miettii. Että ollaan täältä lähdetty ja mä en tiedä oikein mihin me ollaan sitten niinku matkalla. Mä en edes tiedä mitä tapahtuu, jos mä en pysähdy kyseisillä asemilla.
Meneekö mä vaan suoraan vai mitä mahtaa tapahtua? Mä en vaan pysähtynyt joka asemalla ihan vaan pelkää hauskuuden vuoksi. Okei. Mä vaan vähän vilasin ja sit me päätetään meidän tehtävä tähän. Mä en edes lue mitään, mä luen ne sit seuraava kerran. Vilastaa mitä täällä on. Täällä on lintui, puskaa, tuskaa, yksinäinen bussipysäkki, häys. Okei, mä oon nähnyt tarpeeksi. Noin niinku VR:n työntekijänä mä lähden nyt helvettiin. Joo, mutta tää on ollut tosiaan Final Station. Mä olen ollut Matusvarret, tulee näkemään tulevissa videoissa. Jättäkää kommenttia, tilakkaa kanava, kertokaa kavereillenne tästä upeasta hienosta kanavasta, joka tuottaa mitä helvetin hienointa kontenttia. Mä uskon tuohon itse ihan vakavasti. No kumminkin, mä olen ollut Matusvarret, tää on ollut The Final Station, se on moro.